taas uitat. Kuulitko nää? Varoha, ettei pikkulinnut nappaa sitä. Kuulitko? Ei helvet. Muuhen pitää saada ravinteita. No niin, minä nyt tulin heti aamusta. Sinä tulit heti. Minä olen kuule. Saatana, että jätkille noituu, että 900 tuolta, niin pitää 200 lähteä. Paljonko kello? 11 alkaa kohta. 11, no. Oi vittu. Näyttäisit edes esimerkkiä hyvää jätkille tuolla. Meille ei tarvitse me tulla ja tietää, vaan sitten sulla on noita kääpäläisiäkin, niin niille esimerkkiä. Niin ite venny ja vannu, ei se on ihmees jätkä venny. No, puoli yhdeltä ei sinä kyllä, ei tuommoinen, kyllä se on tosi, että vanha koira ei opi enää millään. Niin. Ja mä tiedän, koira tosiaan, koira kuin koira, niin ei se opi millekään. Niin täällä on sulle kuivalihan kundilta lihaa. Mä en tosta märkää lihaa tainnut saahakka. Mitä? Et mä märkää lihaa saanut, niin sattui. Annapa tänne, nyt on meikäläinen otettu. Mitä tämä on? Kuiva. Herrankin kiinteää ruokaa. Mä tiedätkö nää mitään? No. Tässä on yksi huono puoli. Saattaa jano yllättää. Tätähän tätä kuivistaa. Mitäs tehdään? Ei mitenkään kauan. Kyllä tälle pitää sanoa kyllä nyt suuri kiitos, mä oon otettu. Mä toivotan kuule, ne aina toivottaa hyvää joulua, iloista. Mä toivotan semmoista joulua, mitä se itse haluaa. Noin. Mistä mä tiedän, haluaa, kun se pitää iloisen joulun vaan hyvää joulua. Onko semmoista, kun se haluaa, mä toivotan. Kyllä on papparainen nyt otettu, kunhan jostakin vielä kuule. Mä oon syönyt ne sieltä sisältä. Sen mä tiedän, vaan tämä jo niin kuinhan nämä hyvä laatikko on ei, kyllä minä olen otettu ja muista. Nyt kiinteää ruokaa. Ja se pitää vaan jotenkin saada hoidettua se juomapuoli nyt sitten. Mä teidän lähteä ajelemaan takaisin. Mihinkä? No, se ei nakkele kyytinen romuuttelo mulle. Niin. Juopa kyytiin tuosta. Kato, kun kuormautokuskithan ei tuu yleensä kopista ulos. Nyt on kyllä jo kaksi kopetetta. Ne on oikeastaan omikaan kuskit. Kuormautokuskit ei. Niin ne pääsytele rumusia. Ja sitten et jätä niitä lavalle, vaan siellä hallilla ne. Minä voin jättää nyt, kun tähän loppuun nyt työtä. Niin vietkö nää työntekijät on lätkänkin? Eikö, mä katson sun kyytiin. Tää panna tuolla kaivura, kun et tuu sinä siihen hästä, niin säilyy pääkin ei enää. Herkille, niin no joo, varoakaan sä päätä. Pannaan Raimon kanssa. Ei, se on paljon toiselle puolelle. Kestää sinne toiselle puolelle kolohua. Ja kun meillä alkaa kolohua joululoma. Kyllä me nyt lähdetään. Joululoma ne. Niin. Meina! Pitää olla ruokaa ja juomaa sitten paljon tänään, jos me joululomalle jäädään. Katsotaan ensi viikolla, voidaan me jotakin. Mä jo nyt rupes janottamaan, kun tämä on kädessä. Mä vielä ei me vielä lomalla, tehdään jotakin mainoksia tai jotakin. Pitää tehdä. Ja sitten näille VTD-tyttöille pitää joulutkalla. Ei, pitää lähteä käymään sitten. Lääkärin. Pitää vielä kalenterit niillekin. Pitää kalenteri ja oikeastaan tuntuu, että tällä kalvon välipuserikin on likana ja sukatkin on märkänä. Ja sieltä nyt saa kaikenlaista. Niin. Sinne voisi ihmisen mennä soppailemaan jouluostoksia VTR:lle hakkeen näitä hyviä läknäterin kamppeita. Mano, lähdenkö mano kattoo pappa? Lähette, tuuha uko syly. Täällä pimpitellaan. Oi, kun on tukaankin laittaa. Onko tulla tukkakin päästä? Hiki, se on töistä. Hei, käypä kusaaseen manuun sinne sisälle. Kusaaseen manuun sisälle. Tuota teljumia, me ei tiedä manuun meidän sisälle yhtälä kuista, kun te tiedät, että siitä tehdään kinttai. Kinttaita manusta tehdään. Katsokohan siihen joulu täällä. Täällä? Täällä. Ja joo. Tällaisen no pipaa. No teillä kun sinä et tajua. Eläkää yritä jemuta sitä mun jalankaa. Kato kun se on toinen koira siinä peilissä. Tää on pöliä. Tää on vähän niinku tuo isäntäkin. Vähän justiin tuli kotia sen, että tuonne takapiali risun ryysyt saatana. Ja ja. Tukan hyvä. Kampasin kuli niin hikinen. Oliko ne kestäneen vähän niin. Ei kun. Voi vittu on se emäntä. Se justiin tippasi, kun minä ottan pitää jäädä tuoreet kahdet. No tää on haistat saada. Katoppa mitä minulla täällä on. Mikä se on? Klökiä! Niin. No meillä on sit tähän. Mulla ei tarvitse tätä pulloa antaakaan sulle. Joo, minä viekin tämän kotiin. Tarttee, näytäpäs. Mä viekin tämän kotiin. Vatupassimiehet, tämä on alkoholitonta. Vatupassimiehet sanoo, että hän antaa alkoholita ja lökiä mulle. Että johtaja kai huolehtii sulle siihen rosenteja sitten. Eikö mä niin tämän se huolehtii. Tämä oli tämmöstä. Sinne et mihinkään näytäpä mikään semmonen. Et näytä, että mä saan kädessä no, käyttää. Vie sitten mihin haluat, jos
Mitä tässä? Eihän nää näe, kun mulla on just silmillä vielä. Sitten meillä on näitä... Näitä pipoolajia. Pipooloja ja... Minä oon terävämpää, niin tuossa on usia pipoolajia. Mikä tuo? Tuo on tämä... Katoppas tuo, kun tuo ja tuo. Mitä siellä lukee? Otan pinnalta pohjaa. Nythän nää voit näyttää sitten. No nyt otetaan pinnalta pohjaan, kuule. Samputipolta kuule, niin... Hei, kuule, sulla ei tuommoista tekstiä ollutkaan, kun sinä niitä jemmailet aina ja... Ja. Ei pölise enää. Ei mulla ole tämmöstäkään ollut ja hamputtiviekot ja mitä täällä muuta on. Et ota, kun tuo nyt on tuttu, kun se ei pidä paikkaa, mikä puolikupposet enää sitten. Tuossa on tuota, se muki, mitä mä tarvitsen. Olit mukisemmatta, niin nyt voi ottaa täyden muki. No niin, mä otan tuon viskipullon kuitenkin posti. Niinhän mä mielellään tekisit, mutta... Nämä sanoikin, että se nyt ei ole. Katsotaan, kun pitää syödä näin paljon pipareita meikille. Kyllä, kerrankin saat syödä pipareita maata ole. Minä olipa hyvä nyt tänne. Ei tarvitse tuota kuivalihatuotteen. Minä jo sääkähenkin, että janoutuu. Joutuuko kuivin suuri? Syökö se pipareita? Ei se vielä sano. Syö se, jos antaa. Siinä on niin mausteita. Kyllä me